Volari POV ilman painovoimaa kelluu vedessä. Oho. Oho. Sanokaa mulle, miksi mä heitän valkoisia kiekkoja talvella valkoisessa hangessa? Onko siinä mitään järkeä? No ei ole. Joo, tosiaan jos löydätte Toppila hangesta semmosen erittäin kummallisen näköisen kiekon, jos lukee Zero Gravity, niin pistäkää mulle vaikka IG:ssä DM. Se oli niin hieno kiekko. Tämä löydä kiekko. Missä kiekko? Ei mennyt hukkaan. Yes, come on. Eikä mennyt koriinkaan. Nyt se meni taas uudestaan hukkaan varmaan.